Täällä ei tupakoida, perhana. Tänne sieltä. Täällä ei tupakoida. No niin, nyt on Jussi hurjana. Täällä ei istuta minun kasvipenkillä, perhana. Minä oon ostanut tämän, ei perhana. Sinäkin tupakoit tän perhanaa, nyt kuule. Mä soitan sun äitille ja äsken se tulee hakemaan. Sinäkin tupakoit tän, no niin hiljaa. Ollaan kirjasta, että pitää olla hiljaa. No itehän sinä mekkaloit siinä. Hei, mihin sä oot vienyt mun auto? En mä tii. Älä puu paskaa, se on sun luonas. Ei oo. Mä tulin tänne BMXllä verhana. Uskon nyt jo. Uskon jo. Nyt tuli kuule jälkkäri. Mä syö sun banaani muuten, jos uskon. No syö vaan. Ei mulle ei oo banaaneja. Täällä ei katota puhelinta, perkele. Kyllä saa. Täällä ei katota puhelinta. No onko sekin nykyään kielletty? Oh. Kuka niin sano? Minä löysin kakkaa maasta, joka oli vielä tuoretta. Perkele! Siis mulla teleporttas äsken junaa suoraan enää eteen. Pääsin, mutta mä kuolin. Siis tää peli on niin rikki oikeesti. Siis mulla teleporttas junaa. Se tuli kyllä ihan sinne normaalisti. Perkele, sä teleporttasit vaan. Mitä tässä tapahtuu? Ei se maksa edes paljon. Siis Jussi vaan teleporttasi. Mitä auto tulee taivaalta? Mitä? Mä kävelin tänne päin ja auto tuli vaan taivaalta. Siis siinäkö? Joo, tää tippu tähän johti, tähän kohtaan. Mä olin täällä. Sä? Taivaalta tippu toinen auto. Mikä se? Ja sulle ei... Mitä? Mitä siinä just tapahtui? No mitä tulla Jussikin puolella, kun taivaalta tippuu auto ja... Tää on jo toinen. Raipua, mitä tossa äsken tapahtui? Tällä kertaa se oli punainen. No mikä ongelma, kun pitää päälle? No mitä on jo auto? No, en mä nää sua. Mä luulen, että siinä on MPC-auto ja mä oon hypätä siitä. MPC ajoi mun päälle vaan yhtäkkiä. Siis tää auto tippui taivaalta. Sitten mä yhtäkkiä räjähdin. Mikä auto tippui taivaalta? Kuka räjähti? Siis millainen auto? Tää tippui taivaalta tää auto. Mitä mä? Mitä peräs ja nää yhtäkkiä vaan räjähdin. No niin, mitäs tänään tuis kasinon onnen pyörästä? Tää laittaa kyllä garaan. Siis... Ei... Mulla ei näkynyt tota ovea äsken. Joo. Ove. Tarkennus oli vähän epäkunnossa täällä kasinolla vissiin. Joo, tää kyllä pukaa tää GTA aika kivasti kyllä taas. Että... Mitä se mulle keskarana perkele? Kuka? Tämä MPC näytti mun keskari, mä en edes tehnyt.